Tää pitää niinku aivan hemmetin hyvin. En oo ajatellut, että se niinku, niinku oikeesti toimis. Ja tuhansia töitä, valvottuja öitä, viikkoja tiellä saadas valtia niihin. No niin, elikkä tosiaan mä just hinasin ton YSF:n tuolta kylmästä konehallista tänne sisälle, niin se saa vähän lämmetä. Mä en tiedä, koska sillä on vaihtu viimeksi, varmaan viime vuoden puolella, eli ollut varmaan noin, olisiko se 2 kuukautta ollut nyt käynyt sitä täysillään, niin en viittinyt alkaa tuolla ulkona sitä polkemaan, ja tosiaan muistin, että esimerkiksi kaasu ei palauta ihan loppuun asti, ja pitää neulaa varmaan säätää, kun ei ole nyt isompaa suutinta, niin säädän kaasuttimen, antaa niin paljon bensaa kuin mahdollista, kun ulkona on nyt sellainen 20 astetta pakkasta, että iltapäivälläkin kun menee ajaa, niin silloinkin on kuitenkin miinus 10 vielä, että se olisi hyvä, että se saisi tarpeeksi soppaa, niin ei leikkaisi kiinni. Tosiaan tuli mieleen, kun halusin jäälle vähän keulittelemaan tai muuten vaan ajelemaan, ja tosiaan tässä on aika huono takarengas, ja eturengaskaan ei ole mikään kovin hyvä. Siitä on tosta sivusta tippunut noita nappuloita, ja nämä on tosiaan vakiorenkaat, eli ei ole mitään kovin hyviä. Ne olisi tarkoitus muutenkin vaihtaa, niin ajattelin nyt kokeilla, että mitenkä nää, jos mä pistän ruuvit sisältä ulospäin, niin pitääkö se yhtään paremmin. Ja jos ei pidä, niin tulee varmaan ainakin hienon näköiset renkaat. Täytyy nyt vähän katsoa sitä seuraavaksi. Pitää jotenkin nostaa se jollekin pukille ja varmaan mä aloitan takarenkaasta ensin. Tää on tällaiselle tosi turvalliselle 100 vuotta vanhalle jakkaralle ja mä otan tässä samalla nyt tän ketjun suojan pois, niin saa vähän lisää työskentelyä. Ensin noin tuolta ketjun kiristimet. Ja tämän takia kannattaisi tätä seurata tämän oman ajopelin kuntoon, että tää ei lähtisi niinku tälleen, että tällä olisi nyt ajanut, niin olisi voinut käydä huonostikin. Pikkasen tiukalla taas vaihteeksi. Iso tää nylokkimutteri, kun tosiaan se alkuperäinen tippui ainakin metikköön viime kesänä. Meille kannattaisi etsiä joku vati, että pysyisi tallassa. Nyt löytyy tämmönen isoäidin vanha tällainen vati, niin tää on hyvä pistää tällaiseen talteen ja sitten vaikka tuonne alle, niin ja sitten vaan lekaa vähän ja noniin. Noin. Täältä tippuisi näitä holkkeja ja näitä, niin kannattaa vaan heittää tonne talteen. Ja sitten jarrupalojen kuntokin voi kannattaa tarkastaa samalla kertaa ja ehkä kannattaisi putsata niitäkin. Sielläkin on jotain möhnää. Ensin ilmat pois. Kyllä tossa tuli vähän hiki tuossa kammetessa, mutta nyt se rengas on tosiaan irti. Tosiaan tosta on joskus lähtenyt maalit, mistä on rengas tai ollaan kolhittu, niin vähän ruostetta, niin niitä ruosten vaurioita pitäisi korjailla. No niin tosiaan, tällä kertaa on sitten testissä Biltman 29,90 € porakone. Tuli se joskus ajat sitten ostettua, että voisi kotona vähän tehdä jotain hommia, mutta jäänyt käyttämättä. Tosiaan, mä saan tän auki. Asia on tämmönen. Oho. Ettei olisi vähän pitkiä ruuveja ehkä. Ja ne voisi olla sopivia tän reunalle, mutta tähän on kyllä aivan turhan pitkät ruuvit. Se ei ole vielä pohjassa tuo. No, mä oon saanut jotain jonkin verran laitettua näitä.
Tää alkaa kyllä tuntuu vähän nyt siltä, että nyt ei ehkä tästä tää ei ehkä tule toimimaan, mutta kyllä mä luulen, että jos ne saa rälläkällä lyhennettyä silleen, että ne on paljon lyhyempiä, niin olisi hyvä. Mä tosiaan jotenkin ajattelin, että tää olisi niin paksu tää rengas, mutta tosiaan mä oon nyt 33 senttiä on tää ruuvin pituus. Minä en pitäisi olla just jotain 10 tai jotain, että se olisi niin jossain tuossa ihan alhaalla. No niin, nyt se on suunnilleen tarpeeksi tarkasti laitettu nää nyt, ne tosiaan noin 203 tai 204 taitaa olla näitä ruuveja tässä. Tosiaan nämä on sellaisen 2 senttiä tulee ulos täältä, eli mä vedän ne nää rälläkällä sillain ainakin puolet näistä pois, koska ei tää ei kestä tälleen ajaa todennäköisesti. Eli vetelen niitä rälläkällä pois. Tollainen voisi olla ihan hyvä mitta noille nastoille, että toi voisi olla sellainen ihan hyvä mitta. Tuolla vaan varovainen nyt, että en leikkaa tätä kumia tästä rikkiä. Tuli tässä vähän varo, kun tosiaan vähän ohut hanska ja kuuma pinta, niin palo sormen läpi ja nyt on hanskan palanen tuossa sormessa. Niin tästä tuli tosiaan ihan hyvän näköinen. Siellä täällä vielä on vähän pitkiä noita. Seuraavaksi täytyy teipata toi sisäpuoli, että toi ei riko sisuskumia toi. No niin, vähän tilannepäivitystä. Eli Jesari oli aika vaikea laittaa sinne sisälle, ja sitä se on laittanut tosi paljon, niin päädyin tähän traktorin vanhaan sisäkumiin, että tää on monta milliä paksua, eli tästä noi ei tuu läpi noi nastat. Eli joo, mä laitan nyt sisäkumin sinne. Toivotaan vielä, että toi oikea sisäkumi vielä mahtuisi paikalleen, mutta niin, kai siinä. Toi on oikeastaan ton mä laitan nyt paikalleen ja sen jälkeen sisäkumi paikalleen ja oikeastaan vanne paikalleen ja sitten pääseekin jo testailemaan, että mitenkä tää pitää. No niin, se olisi nyt Vanteella. Oli muuten aikamoinen työmaa, mutta tosiaan joo, toivottavasti se on ihan ehjä, koska mä olin kuulevina niin asennusvaiheessa, että olisi kerran kuulunut silleen, että se tyhjenisi toi rengas, mutta juu. Tosiaan täytetään se nyt ja varmaan pistä vielä paikalleenkin. Joo, huomenna aamulla se sitten selviää, että onko se rikki. Tosiaan, tää on nyt saatu valmiis. Tosiaan, te ette ole huomannutkaan tällä videolla, että kauan tähän on mennyt, mutta tosiaan, tää oli 3. kerta, kun mä pistin tän paikalleen. Ja niin kuin sanotaan, menee 3. kerta toden sanoa. Tosiaan ekan kerran paikalleen, siinä ei pitänyt olla reikiä, mutta sitten siinä olikin reikiä, siinä oli 2 eri kohdassa reijät. Sitten mä laitoin ensin siihen toiseen, niin ensin se jälkimmäisen paikat ei pitänyt, sitten mä laitoin siihen uudet, sitten se ensimmäisen paikat ei pitänyt, sitten mä laitoin sen siihen uuden, sitten mä laitoin sen paikalleen, ja sitten siinä oli taas reikä, sitten mä laitoin sen pois, ja sitten laitoin sen taas, eli olisiko tässä, mun mielestä mä yhteensä 3 kertaa pistin tän päälle ja pois. Mutta joo, ei kai siinä. Tää on nyt aika tuunin. Pitäisi olla aika paljon pitoja nyt, että Mutta joo, eikä siinä. Mä varmaan ajattelin pistää se nyt kiinni tonne. Taka-akseli vielä tiukalle ja sitten voi melkein antaa vaan hanaa. Tulta munille. Taisi olla kunnon ketjurasta. Kai siinä sitten pitäisi lähteä varmaan kohta testaamaan. Kävin äsken heittää ihan vaan tuossa 10-20 metrin pienen lenkin, kun ei ollut kypärää mukana, niin huomasin, että siis juman kautta tuossa on noin pitoja yhtä paljon kuin kesällä. Ja tyyliin niin kuin enemmänkin, että kun mä silleen toinen jalka maassa keulin tuossa lumella ja jäällä, niin ei ollut niin kuin mitään ongelmaa. Mutta alkoi vaan kuumottaa, kun näytti siltä, että jos muutama olisi tällainen jo vääntynyt tälleen. En tiedä, että haittaako se mitään, mutta niin. Mulla on täällä mun veljen kypärä tuu alhaalla, niin mä käyn hakemaan sen, niin päästä sitten vähän koittamaan. Näin mä ketjuja en kiristänyt kunnolla, kun ne on jo ihan löysällä, näin mä.
Näähän toimii aivan hemmetin hyvin. Tai siis tää. Siis tämähän pitää aivan hemmetin hyvin. En olisi uskonut, että pitää näin hyvin, että näyttäisi, että ne olisi vähän vääntynyt. Mutta mä en tiedä, haittaa se. Tää pitää niinku aivan hemmetin hyvin. En ajatellut, että se niinku oikeesti toimisi. Joo. Hummasin tuossa alamäen mutkassa, että etupää vähän yritti lähteä alta. Että en tiedä, pitäisikö eteenkin vetää samalla lailla. Toisaalta se olisi aika työmaa, että mä en tiedä tarviiko, mutta toisaalta jos jäällä menee keulimaan, niin sitten voisi ehkä olla kiva, kun jäällähän toi etupää voi lähteäkin sitten alta. En tiedä, riittäisikö, jos siihen pistäisi vaan muutaman tuohon ulkopuolelta, ihan lyhyen. Toimii kyllä todella hyvin toi itse tehty piikkirengas. En ajatellut, että se noin hyvin toimii, mutta katsotaan nyt sitten, että kuinka pitkään se niin kuin pysyy vai repeekö toi kumi tai jotain. Ei ole kovin paljon nyt polttoainetta, niin pitäisi hakea sitä lisää tuolta kyliltä. Niin sillä nyt viitti lähteä jäälle tänään pärräilemään. Tämä vähän sitä muutaman pienen asian, sen kiristän ketjut ja huomenna varmaan pääsee jäälle ajelemaan. Että siitä tulee toivottavasti video ja jos en jaksa tänään alkaa tekemään eturengasta, niin todennäköisesti siis jos ei jaksa tehdä piikkiä eturengasta, niin todennäköisesti on tulossa kaatumisvideo tai jäältä, mutta sitä saatte odottaa hetken, mutta mä oon todella tyytyväinen tähän hommeliin ja niin. Ei kai siinä. Kiitos kun katsoit videoon ja jätä ihmeessä kun kiva kommentti ja tykkää videosta ja niin. Juu, ei mulla tällä kertaa muuta, että se olisi ensi videoon, eli näihin kuviin, näihin tunnelmiin.